Moikka! Mä oon Juha ja mä oon 3. vuoden fysioterapian opiskelija. Mä oon tällä hetkellä työharjoittelussa palvelukeskus Sotekissa. Ja mennäänpäs katsoa, että mitä palvelukeskus Sotekin kuuluu. Palvelukeskus Sotekin toimii oppimisympäristönä Satakunnan ammattikorkeakoulun sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, sosionomi, fysioterapeutti opiskelijoille sekä vaihto-oppilaille. Sotekin on perustettu vuonna 2008 huhtikuussa ja vuosittain noin 300 opiskelijaa suorittaa työharjoittelunsa Sotekissa. Sotekin tuottaa ja kehittää ohjattuna opiskelijatyönä hyvinvointia edistäviä palveluita yhdessä Satakunnan alueen julkisen, yksityisen ja kolmannen sektorin kanssa. Palvelutoiminta perustuu Satakunnan alueen nousevaan palvelutarpeeseen. Sotekin palveluprosessiin kuuluu asiakkaan yhteydenotto muun muassa puhelimitse tai sähköpostitse, sopimusneuvottelut, palvelun suunnittelu, palvelun toteutus, palvelun raportointi ja maksuliikenne. Yeah, so hey, glad that you're able to make a meeting here. So I have the plan here already set and I want your comment here. What do you think about the layout and everything, the structure of it? Right, let's see what you have here. Sotekin monikulttuurisessa työympäristössä opiskelijan oppimistavoitteet ovat muun muassa geneerinen osaaminen, kuten ryhmätyö, kommunikaatio, ongelmanratkaisu ja ajankäyttötaidot, työyhteisön hyvinvointi ja sen ylläpysyminen, asiakaslähtöisyys ja asiakaspalveluosaaminen, työyhteisöosaaminen ja työelämäntaito-osaaminen, monialainen yhteistyöosaaminen ja tiimityöosaaminen, ohjaus- ja neuvontaosaaminen, teknologiaosaaminen ja yrittäjyysosaaminen. Nyt lähdetään katsomaan, mitä palveluita Sotekin tuottaa. Elikkä mennäänpäs katsomaan Sotekin ensimmäistä palveluteemaa. Työikäisten palveluteemassa meidän asiakkaamme tulevat erilaisista ympäristöistä, kuten julkiselta, yksityiseltä ja kolmannelta sektorilta. Palveluissa annamme asiakkaalle työvälineet edistää ja tukea asiakkaan omaa hyvinvointia yksittäisissä tapahtumissa, kuten työhyvinvointipäivissä tai pidemmällä aikavälillä tapahtuvissa terveyden edistämisprojekteissa. Työikäisille suunnatut palvelut voivat koostua muun muassa asiakkaan toimintakykyä kartoittavista testauksista ja mittauksista sekä asiakkaan tietoa ja ymmärrystä oman terveyteen vaikuttavista asioista erilaisten terveysinfojen avulla. Lisäksi tuemme asiakkaan toimintakykyä yksilö- sekä ryhmäharjoitteiden avulla. Tässä meillä onkin fyysistä toimintakykyä edistävä ryhmäharjoite. Yes, meillä on myös lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukeminen ja edistäminen Sotekin yhtenä palveluteemana. Työikäisten kaltaisesti lasten ja nuorten palveluteemassa asiakkaamme tulevat julkiselta, yksityiseltä ja kolmannelta sektorilta. Palveluissa luomme lapsille ja nuorille turvallisen ympäristön, jossa heidän on mahdollista kokeilla erilaisia omaa hyvinvointia tukevia ja edistäviä tapoja pelin ja leikin omaisuuden kautta. Sotekissa voimme tarjota palveluita yksilölle tai ryhmälle. Palvelu voi olla joko yksittäinen tapahtuma tai pidemmällä aikavälillä tapahtuvaa toimintaa. Lopuksi huipennetaan synttärit tuonne meidän teeman mukaisesti koristeltuun juhlatilaan, niin mä näytän sen teille. Nyt on kakut syöty, tai ainakin osa vielä syö tuolla, mutta siirrytään me seuraavaan Sotekin palveluun. Mä näytän tietä. Täällä meillä löytyykin seuraava palvelu. Katsotaan. Yksi Sotekin palveluteemoista on pelastusalan ja terveydenhuollon yhteinen PT-oppimisympäristö. Oppimisympäristön tavoitteena on tukea pelastajien toimintakykyä sekä tutustuttaa opiskelijat pelastusalan tehtäväkenttään. Toiminta sisältää muun muassa pelastajien fyysistä toimintakykyä kartoittavia savusukellustestejä ja terveyden edistämisprojekteja. Tässä meillä onkin meneillään PT-testaus. Miltä rasitus tuntuu? Me Sotekissa järjestetään palveluja ympäri Satakunnan aluetta. Seuraavassa lähdetäänkin päivän seuraavaan palveluun. Moikka! Valmis lähteä? Joo. Ei muuta kuin menoks. Yes. No niin, nyt ollaan saavuttu seuraavaan palveluun. Käydään kurkkaan, mitä meillä on sisällä.
päivää. Päivää. Sotekista. Tervetuloa. Kiitos. Käykää vaan sisäpuolelle. Mukava kun tuli. Meillä Sotekilla ikääntyneiden hyvinvoinnin edistäminen on yksi tärkeimmistä palveluteemoista. Ikääntyneiden hyvinvoinnin palveluissa tuemme heidän toimintakykyä arjen toimintaympäristössä. Palvelusuunnittelussa ja toteutuksessa toimimme asiakaslähtöisesti kunnioittaen asiakkaan itsemääräämisoikeutta. Sotekipalvelut ovat hyvin tärkeitä ikäihmisille. On monenlaista palvelua, tasapainoryhmää, kuntosaliryhmää, kotikäyntejä ja myöskin apua sairaalassa käydessä. Ja Satakunnan vanhustukiyhdistys niin suosittelee jäsenille juuri näitä palveluita. Se on hyvä lisäapu. Hei, oli tosi kiva Olli. Käydä. Kiitos oikein no, paljon. Kiitos sinulle. Nähdään sitten ensi viikolla. Kiitos, että saatiin kiitos, tulla käymään. Kiitos oikein kiitos. Paljon. No niin, tosi kiva. Heippa. Hei, hei, näkemiin. Näkemiin. Aika rientää tosiaankin. Se oli meidän viimeinen palvelu, niin nyt mennään takaisin toimistolle tekemään rapsaa. No niin, jees. Nyt saatiin valmiiksi loppurapsaa ja sitten mennäänkin viikkopalaveriin. Viikkopalaveri käydään työharjoittelijana suorittavien opiskelijoiden kesken. Tarkoituksena on käydä läpi viikon tapahtumat ja palvelut, tuoda onnistumisen tunteita ja kehittämisideoita ylös. Ja sen avulla luomme seuraavan pohjan seuraavan viikon palveluille ja tapahtumille. Käydään katsomassa, ketä tänään on paikalla.